Hidastaako liekki energiasi? Tällä kertaa mä kerron teemasta, mikä taitaa askarruttaa useitakin liekkimatkalaisia. Mä luulisin, että se johtuu ehkä siitä, että aiemmin ja osittain vieläkin liikkuu kaksoisliekkikanavilla paljon tietoa siitä, että liekki jollain tapaa vie tai imee tai varastaa energiaa sinulta. Ja kuten aina, tälläkin kertaa mä sanon oman mielipiteen tästä asiasta, ja jos mun ajatukset tuntuu susta hyvältä, niin se on myös sun sisäinen totuus. Mutta ennen kuin mä siirryn tähän teemaan, niin mä haluan sanoa taas tuhannet kiitokset ihanille viimeisten viikkojen tukijoilleni Elinalle, Anssille, Juhalle ja Artolle. Eli mahtavaa nähdä, että on viime aikoina ollut myös enemmän miehiä liikkeellä. Ja mä lähetän teille kaikille super suuren määrän valoa ja rakkauden voimaa. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja nyt takaisin energiateemaan ja mikä kaiken takana on. Jos sä oot liekkis kanssa yhteydessä ja te tapailette tällä hetkellä ehkä niin sanottuna ystävinä tai ehkä salasuhteessa, siis te ootte vielä semmosessa on-off-vaiheessa, missä ekot vielä teitä molempia ohjaa. Eli ette ole vielä parantanut kaikkia teidän sielujen haavoja. Sillä en nyt tarkoita sitä vaihetta, tapailuvaihetta, jossa tapaillaan hiljaisuuden ajan jälkeen. Ja tässä mun mainitsemassa tapailuvaiheessa useat liekittäret kertoo, että liekki imee heiltä tapaamisen aikana tai jopa siinä välissäkin energiaa. Ja mä en todellakaan jaa tätä aika yleistä toisten kanavien mielipidettä. Mun mielestä liekki ei todellakaan ole mikään vampyyri, joka imee sun energiaa. Se, että sulla syntyy tunne siitä, että tollaisen tapaamisen jälkeen hän olisi täynnä energiaa ja sinä itse tunnut tyhjältä, niin se johtuu aivan toisesta syystä. Ja tämän tapahtuman taustana on se, että kun te olette yhdessä, niin te silloin molemmat avaatte teidän sydämet. Te avaatte sen oman rakkauden lähteen ja tankkaatte energiaa ja rakkautta sillä hetkellä sieltä, kumpikin omasta lähteestänne. Ja kun liekki sitten kohtaamisen jälkeen palaa takaisin omaan arkielämäänsä, niin teidän molempien sydämet taas sulkeutuu. Ja tuo rakkauden lähteen portti on suljettu. Mutta se hetki, kun te olitte yhdessä, niin se antoi teille molemmille voimaa ja energiaa. Ja tämä energian avulla liekki taas jaksaa elää ja olla omassa arkielämässään jonkin aikaa. Ja samalla hän haaveilee taas tuosta hetkestä, kun voisi olla jälleen sun luona ja tuntea tuon upean energian, sen syvän rakkauden. Liekillä tuo energia pysyy hieman kauemmin aina käytössä, koska hänen egonsa ei niin nopeasti tuhoa sitä kaikkea hyvää, mikä yhdessäolonne synnytti. Liekki paremminkin jopa tallettaa sitä kuin varastoon ja sieltä hakee sitä välillä, kun ikävä iskee. Sinä taas liekittärenä toimit tässä vaiheessa matkaa vielä toisin, sillä sulla on vielä ego sen verran vahvana, että sä päästät sen valloille nopeasti, kun sydän alkaa sulkeutumaan. Usein sun ego hyppää esille jo ennen kuin liekki on edes lähtenyt sun luota tuommoisessa tapaamisessa. Sun ego saattaa aloittaa kaiken musta maalauksen jo ennen kuin sen liekin lähtöaika on edes tullut. Koska sä tiedät, että hän taas kerran lähtee ja sä tiedät, minne hän taas menee. Ja nämä ajatukset ja pelot nousee pinnalle. Ajatukset siitä, että teitkö sä taas virheen sittenkin. Nyt se taas menee Eevan luokse. Eikö se koskaan valitse sinua? Ja miksi hän ei näe vieläkään teidän rakkautta? Katoaakohan se taas viikoksi tai kuukausiksi tämän jälkeen? Eikö tämä teidän tilanne koskaan muutu? Ja niin edelleen. Ja ne on nämä ekon ajatukset, mitkä tuhoaa kaiken sen sun hyvän energian ja sä siirryt siinä värähtelyssä ihan pohjalle. Ja silloin, sillä hetkellä sun ego keksii tämän
uuden ajatuksen, minkä sä oot aiemmin ehkä jostain napannut, että liekki imii taas sun energiat pois. Ja olet hänen vuokseen aivan voimaton. Sun ego saattaa jopa ehdottaa, että sun pitää estää tämä energian varastaminen ja blokata nopeasti energeettinen yhteys sun liekkiin. Ja siten sä et huomaa, että se olitkin sinä itse, joka ajatuksillasi tuon kaiken kauniin rakkauden energian tuhosit. Ja nämä ajatukset, negatiiviset ajatukset syntyi vain koska sulla on niitä sielun haavoja. Siis et voi vaan myös yrittää blokata näitä ajatuksia niiden tuloa, vaan sun on löydettävä niiden syntyperää. Mutta entä liekki? Liekki ei usein edes ajattele, että se hyvä energia, jonka hän sun luona sai, että tuo energia ja tunne olisi rakkautta, rakkauden energiaa. Hän huomaa vain syvän tunteen, tunteen, joka on todella voimakas, jotain, joka antoi hänelle voimaa, energiaa, eikä hän pysty sitä luokittelemaan. Hän ei ole vielä koskaan aiemmin elämässään kokenut aitoa rakkautta, ei edes äidiltään. Ja tämä vaikuttaa suuresti hänen käytökseensä sekä ymmärrykseen rakkaudesta. Liekit myöskin ajattelevat tämän rakkauden tunteen olevan vain suurta seksuaalista vetovoimaa, sillä sehän on myös vahva teidän välillänne. Liekki ei osaa erottaa, mikä siinä tunteessa on vain seksuaalista ja mikä on rakkautta. Mutta tästä on syntymässä jo melkein niin suuri toinen teema, että siitä mä en pysty tällä hetkellä enempää kertomaan, eli siirrytään takaisin energiaan. Tärkeintä on ymmärtää, että liekki ei siis tuossa tilanteessa varasta sun energiaa, vaan sinä tuhoat oman energiasi sillä hetkellä omilla ajatuksillasi. Tai jos et sillä hetkellä, niin viimeistään yleensä seuraavina päivinä, teet sen aivan itse. Tämän teeman lisäksi mä halusin kertoa vielä toisesta erittäin tärkeästä teemasta energian ja sen varastamiseen liittyen. Kuten varmasti sä oot matkalla jo ymmärtänyt, niin sinä ja liekki te olette yksi, joten teillä on yhteinen energiakin. Ja jos sä nyt mietit, että jotkut kanavat siis kehottaa liekittäriä jopa blokkaamaan liekin energeettisesti, ettei se vaan pääse varastamaan sinulta sitä energiaa, niin silloinhan heidän ajatuksena on se, että olette kaksi erillistä yksilöä. Sen mukaisesti olisi olemassa siis yksi, jolla ei ole energiaa, ja tämä tulee sitten sen toisen luokse, jolla on energiaa, ja jolta se sitten tämä toinen imee itselleen energiaa ja lähtee taas pois sen luota. Ja silloinhan te olisitte tosiaankin kaksi erossa olevaa yksilöä, olisitte myös energeettisesti erossa toisistanne. Niin kuulostaako tämä sun mielestä oikealta? Miltä sun sydämessä tuntuu? Sillä te olette yksi ja sama sielu ja te jaatte energianne. Ja se vaan jakaantuu välillä eri määrin ja te olette itse siitä vastuussa. Kaksoisliekki matkalla on vaiheita, jossa voi huomata energian muutoksia puolin ja toisin. Jos me nyt tarkastellaan matkan alkua, sitä kun se ihana rakkauden kuplavaihe on mennyt ohi, niin silloin liekitär yleensä romahtaa ensin pois energioista. Ja hänestä näyttää siltä siinä vaiheessa, että liekillä olisi paljon enemmän energiaa. Ja seuraava kerta, missä tämä energioiden tasapaino on vääristynyt, on siinä vaiheessa, kun usein pitkänkin on-off-vaiheen jälkeen liekittär siirtyy hiljaisuuden aikaan. Tällöin liekittärillä on vielä matala värähtely ja alhainen energiataso, mutta se hiljaisuuden aikana nousee koko ajan, jos hän vain parantaa sielunsa haavoja ja valjastaa ekonsa ääntä. Ja jos me tarkastellaan nyt ensin liekin elämää tässä vaiheessa, kun liekitär siirtyy hiljaisuuden aikaan, niin liekki näyttää olevan täynnä energiaa silloin.
hän saattaa demonstroida mahtavaa ja onnellista elämäänsä somessa, vahvistaa suhdettaan Eevaan, alkaa ehkä rakentamaan Eevan kanssa taloa, ja jos ei ole vielä naimisissa, niin menee ehkä kihloihin tai naimisiin, tai jos ei ole vielä Eevaa, niin ottaa uuden Eevan rinnalleen, tai perustaa yrityksen, käy opeilla lomilla. Liekin elämä näyttää sillä hetkellä kukoistavan ja näyttää ulospäin tosiaankin siltä, että hän olisi täynnä energiaa. Ja jos nyt sä vielä mietit sitä, että te olette yksi, niin silloin hänen energiansa on myös sinulla käytössäsi. Hän pitää tässä vaiheessa teidän yhteistä energiatasoa korkealla ja siten tukee tiedostamattaan myös sinua. Ja ymmärrätään lisäksi myös sen, että liekillä on siinä vaiheessa valtava tarve yrittää pitää yllä tuota elämää Eevan kanssa. Hän tekee silloin kaikkensa, että hänen elämänsä onnistuisi ilman sinua. Hän yrittää itsekin uskoa siihen, että hän siinä onnistuu. Liekki yrittää näyttää ulospäin onnellisen parisuhteen ja perheen kulissia, ja tämä vie häneltä samalla todella paljon energiaa ajan myötä. Ja koska on tosiaankin raskasta elää vastoin sydämen toiveita, tämä vaihe ei usein kestä kovin kauan, riippuen tietenkin täysin liekin sitkeydestä. Ja vaikka hänellä henkisesti menisi kuinka huonosti, hän silti yrittää ulospäin ja itselleen vakuutella siitä, että kaikki on hyvin, niin kauan kuin hän vain siihen pystyy. Siinä vaiheessa siis, kun liekki demonstroi onneaan ja liekitär siirtyy hiljaisuuden aikaan. Kaikki ne liekittären ajatukset tuosta tilanteesta ja liekin esittämästä onnesta, ne on se syy, miksi hän menettää siinä vaiheessa energiaa. Kaikki ne sielun haavat tulee nyt pinnalle, jotta liekitär voi ne parantaa. Ja kun ne on parantunut, liekitär saa taas lisää energiaa. Aina enemmän ja enemmän. Haavojen parantaminen nostaa aina värähtelyä, se antaa energiaa ja tekee elämän aina kevyemmäksi. Jos me nyt tarkkaillaan liekittären muutoksia hiljaisuuden aikana, mikä kestää yleensä kuukausia, joskus vuoden tai kauemminkin, niin tuona aikana liekitär on muuntunut toukasta perhoseksi tai prinsessasta kuningattareksi. Hänen elämänsä on hiljaisuuden aikana muuttunut suuresti positiiviseen suuntaan. Liekitär on parantanut haavansa, valjastanut egonsa, löytänyt oman sydämensä lähteen. Hän on tasapainoinen ja onnellinen. Hänen elämänsä on täynnä runsautta ja ihania hetkiä. Työ- ja talousasiat ovat kunnossa, kaikki tuntuu olevan hyvin. Liekitär säteilee rakkautta, hän on täynnä energiaa ja tietää oman vetovoimansa ja luottaa rakkauteen. Liekillä on yhä paikka hänen sydämessään. Liekitär on hiljaisuuden ajan jälkeen siis täynnä energiaa ja yleensä taas tuolla hetkellä liekki on energioissaan lähellä pohjaa. Ilman energiaa, yleensä aivan lopussa, henkisesti, mutta usein myös fyysisesti. Ja tuossa vaiheessa liekitär siis tukee tiedostamattaan liekkiä omalla energiallaan. Hän kannattelee heidän yhteistä energiatasoa. Huomaatko, että te olette aina yhteydessä ja tällä matkalla tuette aina toinen toisianne? Tässä tarkoitan energeettistä tukea rakkauden voimalla. Sillä liekittärellähän on taipumusta yrittää auttaa liekkiä henkisessä kasvussa, mutta tämäkin liittyy enemmän negatiivisiin uskomuksiin, jotka kaipaavat katsomista. Teidän välisen yhteyden ja energian kautta te molemmat myös tuette toisianne aina haavojen parannuksessa. Kun liekitär parantaa haavojaan ja siirtyy värähtelyssä ylöspäin, se auttaa liekkiä aina kehittymään myös. Siinä vaiheessa viimeistään, kun liekitär on löytänyt oman sisäisen rakkauden lähteensä ja nauttii onnellista elämästä täynnä energiaa, silloin liekki siirtyykin hiljaisuuden aikaan. Hän saa sinulta energiaa katsoa omia haavojaan, hän tarvitsee tähän aikaa
ja hän voi alkaa etsimään ja löytämään omaa rakkauden lähdettään. Anna siis liekillesi aikaa muuttua prinssistä kuninkaaksi, kuninkaaksi kuningattaren rinnalle. Hän tuntee rakkautesi omassa sydämessään ja tämä antaa hänelle voimaa tehdä sen. Voit olla huoleti, liekki ei onneksi tarvitse haavojen parantamiseen niin kauan aikaa kuin sinä tarvitsit, koska olette yhteisen sielunne kautta jo parantaneet lähes kaiken. Kun liekki on löytänyt tuon oman rakkauden lähteen, oman aidon itsensä, hän on myös täynnä energiaa. Te molemmat säteilette rakkauden energiaa tuolloin, eikä mikään voi liittoanne enää estää. Se kaikki, mikä liittoa voisit ennen tätä vaihetta estää. Ymmärryksestä tähän mä oon tehnyt kaksoisleikkimatkan syventävän kurssin. Jos olet kuunnellut mun videot jo useaan kertaan ja sua kiinnostaa syventää sun ymmärrystä vielä enemmän ja sä haluat nousta korkeammalle tietoisuuden tasolle, niin silloin mä suosittelen koko sydämestäni sulle tätä kurssia. Tällä hetkellä mä tarjon bonukseksi myös todella vahvan ja syvän meditaation, joka kestää noin 40 minuuttia. Tämän meditaation avulla sä siirryt pois ekon ohjauksesta ja sä valitset sun sydämen ohjauksen ja eheytymisen tien tällä kaksoisleikkimatkalla. Ja lisäksi sä saat tässä meditaatiossa suuren määrän resursseja, jotka sua tällä matkalla tukee. Tietenkin sä voit halutessa myös yhdistää sen kurssin yksilölliseen valmennukseen, missä me katsotaan sitten, mitkä on sun sokeat pisteet tällä matkalla. Kaikki se, mikä teitä vielä jarruttaa tulemasta liittoon. Lisäksi saat valmennuksen aikana vahvoja työkaluja, mitkä tukee sua haavojen ja tunnelukkojen työstössä. Käy lukemassa kurssista sekä siitä valmennuksesta enemmän mun kotisivuilla. Siellä sä voit lukea myös toisten liekittärien kokemuksia valmennuksesta ja ottaa minun yhteyttä. Kotisivut sä löydät osoitteesta www.kaksoisliekki-rakkaus.fi. Mutta nämä tiedot sä löydät myös videon alla olevasta infoboksista. Kiitos tuhannesti, kun kuuntelit loppuun saakka ja olisi hienoa, jos sä tilaat mun kanavan. Siten sä et missaa yhtään videota, mutta myös siksi, että mä saisin pian ne 1000 seuraajaa, sillä jos mä ymmärsin oikein, niin silloin mä voisin poistaa vihdoinkin tuon kauhean mainonnan mun kanavalta. Se olisi mahtavaa. Näytäthän myös, jos tykkäsit tästä teemasta ja kiitos sulle paljon kuuntelusta. Palataan pian. Hei hei!